Alkaa. Ilmapatoita. Katsotaan mitä ostetaan. Lukas, mikä tää video on? Mä saan mennä 100 eurolla ostaa mitä vaan haluun. Joo, jee. Tätä on pyydetty. Joskus sulla on kuvailtukin tällainen. Ja kirjoita alas komi, mitä sä ostaisit 100 eurolla. Ja peukut pystyyn. Seuraa Instassa ja TikTokissa. Muakin Instagramissa. Ja lähetään nyt, ne tytöt menee mun porukoille siksi aikaa, niin me lähdetään Lukaksen kanssa 2 Prismaan. Okei. Tosi paljon aina kysytään, että mille luokalle Lukas menee, niin Lukas, mille luokalle sä meet? 4. 4 menee sitten syksyllä. Onko sä yhtään tietoinen, että mitä sä voisit ostaa sillä 100 euroa? Ehkä jonkun peli. Pelin. Mennään kattoon. Ihania vaatteita. Tytöillä on noi. Toi on vähän liian kallis. No. 144 kilometriä. Oho. Lukas miettii tätä. Tää mulla on. Joo. Ei mä kaadan. Ei. Siinä on askartelua. Ei edes tarvi olla niin iso tää. Onks tää iso? Täällä on. Tässä oli oveen laitettava. Ove mun mielestä. Mitäs tässä lukee? Mä näen ton. Lukas valitsi tän ja se on 23,95. 24 euroa. Mun äiti tuli tänne tyttöjen kanssa. Jadella on sukat. Lukas on kauan jo halunnut tota. Nyt sul meni melkein kaikki rahat. Toi on niinku 70 euroa. Se toinen oli, paljon toi oli? 24. Joo. Onks teillä tätä peliä? Eli voiko se istua? Pelästytä. Rakensin tän, mutta ei mene oveen. Vääränlainen tää ovi. Katsokaa minun heittotaitoja. Olen paras koiraheittäjä. Wow! Ostakaa ihmeessä samanlainen ja pelatkaa koko ajan. Ei minä! Hyvä Jade. Nyt kun ei saa sitä niinku tohon oveen, niin pitää kädellä kiinni. Vois ottaa hei nää pois. Heittää.
niin sitten laittaisi vaikka niillä tauluteipeillä tähän seinään. Ei se pysy. Ei vaan se teki. Tolleen te joku. Dortmund on parannut lätkäkiskauksia. Entäs? Siinä ei edes pakostaa muuta. Se on paremmin kokea väärä. Vaikka sä, mä en osaa voida. Ei kattoo enää. Se menee sillä. Nyt mä teen meille ihanan illallisen täytettyjä paprikoita. Mä laitoin näihin joihinkin sinihomejuustoa ja sitten vielä tätä juustoraastetta ja sit uunia. Nämä on oikeasti niin hyviä. Ootteko joskus tehnyt? Näihin voi laittaa semmoiset täytteet, mistä niinku itse tykkää sitten. Maalivahti. Radeski. Lukas Radeski. Onks oikees pelissä tälleen? Mä oon joskus käynyt. Maalivahti läpi kentän ja harhauttelee kaikki ja sitten tekee vielä maalin. No katso tätä. Mä olin niinku... Toi oli hyvä potku. Ja sit se menee maalivahin käsistä timpoa ja menee maaliin. Kiitos kun katsoit videon! Minä olin täällä koko ajan! Kiitos kun katsoit videon. Peukut pystyyn! Ja kertokaa mitä tykkäsitte tästä Minä videosta. ainakin tykkäsin. Minä tein! Hei hei! Heippa!